Asiaan. Ensimmäinen vieraani on Suomen ehkä kuuluisin sika-influenssapotilas. Tervetuloa Janne Kataja. Kiitos. Me ei kätellä. Se käy mulle ihan hyvin. Mä oon lukenut tosi monesta paikasta, että sulla on sika-influenssa. Tänne oli erittäin vaikea saada ihmistä, jolla olisi sika-influenssa, mutta jostain syystä sä suostuit tulemaan. Niin kerro nyt, että miltä se tuntuu? Joo, mä voin kertoa, miksi mä suostuin tulemaan. Mulle soitettiin, että voitko tulla, kun sulla on sika-influenssa. Mä sanoin, että en, koska mä yleensä teen asioita, jos mulla jotain ei ole. Että jos mä en vaikka ole niin kuin hyväkroppainen mies, niin mä en mene esittää hyväkroppasta miestä. Ja mulla siis ei ole koskaan ollut sika-influenssaa, ei minkäänlaista influenssatyyppistäkään oiretta. Mä oon ollut siis viime viikon kyllä kovassa nuhayskössä ja tää yskä on mulla edelleen. Ja mä jouduin peruun erään TV-ohjelman kuvaukset sen takia, että mulla oli niin kuin huono olo, mä olin sängyn pohjalla. Ja seuraavana päivänä mä avaan Maikkarin teksti-TV:n, niin siellä on näin isolla otsikko, että Janne Katajalla on sika-influenssa. Sen jälkeen mulle rupeaa kaikki mun ystävät, kuten Suomen ehkä yksi parhaimpia näyttelijöitä Titta Jokinen soittaa, että kauheet, että selviikö se siitä, kun hän on mun ystävä. Mä sanoin, että ei mulla mitään sika-influenssaa. No sitten mä olin kuitenkin monta päivää jo sairastanut ja mä olin saanut niin ohjeen, että mulla ei ole oireita. Ei tässä mulle tuli paniikki, että jos mulla on sika-influenssa, niin mä lähdin sitten Riihimäen terveyskeskukseen varmistamaan. Niin ovella mua tulee henkilökunta vastaan, että ei tänne, sika-influ-ovi on tuolla, influenssa-ovi on tuolla. Mä sanoin, että ei, kun mä en tiedä onko mulla, että kai mulla on aika varattu lääkärille, joka on, että älä tule. Sitten sieltä tulee toinen hoitaja, joka on mun puolituttu, sanoi, että joo, että me ollaan sovittu, että Janne saa tulla kuitenkin tästä ovesta. Ja mulla oli mun lapsi mukana, että kun lapsenkin takia, että kun sille on rokotetta. No sitten me mentiin sinne siitä normaaleiden ihmisten ovesta ja sitten mulle tehtiin tutkimukset ja todettiin, että mulla on nuhayskä, mutta mulla ei ole sika-influenssaa. No sitten mä kysyin tältä hoitajalta, joka ajoi mut pois siitä, että mistä sä päättelet näin. Mä luin sen jostain lehdestä! Niin, tai teksti-TV:stä. Tai teksti-TV:stä, niin kuin lähtökohtana se, että niin kuin media tekee diagnoosin ja sitten kun mä yritän mennä tutkimuksiin, niin hoitohenkilökunta sanoo, että älä tule tänne, kun sulla on se sairaus. Tää on ihan mahtava tarina. Siis oikeasti tällainen niin julkisuuden kirous saa aivan toiset mittasuhteet tässä näin. Kyllä se saa paljon muussakin, kun mä käyn kaupassa. Mä asun kuitenkin Riihimäellä, joka on hieno kaupunki, mun lempikaupunki, mutta ihmiset on nyt sitten lukenut, että mulla on tää sika-influenssa ja mä menin kauppaan, niin musta oli kyllä niin kuin hämmentävän tilavaa, että niin kuin mulle tuli tilaa. Että niin kuin tiedätkö, ei ollut munkaan kukaan valitsemassa tomaatteja, eikä pitkään sen jälkeen, kun mä olin koskenut niihin tomaatteihin, niin siellä ei ollut ketään. Mutta voi olla, että toivottavasti tämän TV-ohjelman jälkeen ihmiset uskoo sua. Ei ne usko sua, koska sä olet koomikko, mutta te voitte ehkä ottaa maskit pois, mä luulen. Katon, ne luottaa suhun. Kyllä. Toisaalta eihän sitä koskaan tiedä.